pitkästä aikaa kun on päivitystä videon muodossa. UTMB:stä on kulunut semmoinen 3 viikkoa. Ja tässä on itse asiassa ensimmäisiä nyt kunnon juoksulenkkejä. Pikkuhiljaa totuttelen taas juoksun pariin. Instan puolella onkin päivitellyt paljon, mitä tuossa UTMB:llä kävi, mutta voisin tällä videolla käydä vähän läpi vähän laajemmin ja analysoida ehkä sitä, mitä siinä kävi. Ja sitten ehkä vähän kauden jatkosta ja ehkä ensi kauden suunnitelmista ja sitten ihan peruspäivän meininkiä ja mitä syön päivässä tyyppisesti. Ajattelin kanssa tehdä tällä videolla. Mutta UTMB tosiaan 3 viikkoa sitten päättyi mulla 127 kilsaa. Mulla oli jalka siinä pohjajumia ollut useamman viikon ennen sitä kisaa jo. Ja en sitten malttanut sitä tarpeeksi parannella siellä vuorilla ollessa. Ja se ei kerennyt kunnolla parantua sitten ennen kisaa. Ja oikeastaan alusta asti vaivas siinä kisassa. Ei pystynyt rennosti ja rennoreippaasti niitä alamäkiä juoksemaan. Että joutui niistä himmailemaan sen jalan takia. Ihan jopa niin kuin sileilläkin tasaisella, että ylämäki pystyi ihan hyvin juosta, että sinne ei kuitenkaan tullut sitä iskutusta niin paljon. Ja kävin sitten kisan jälkeen magneetissa ja sieltä paljastui, että se oli kehittynyt jo alkavaksi rasitusmurtumaksi, eli rasitusosteopatia oli tuossa ääriluussa. Lievää rasitusosteopatiaa, eli ei ollut vielä kehittynyt kovin pahaksi. Mutta ei käytännössä, jos mä olisin siitä jatkanut rasitusta samaa tapaa tai olisin vaikka jättänyt UTMB:n maaliin asti, niin olisi todennäköisesti ollut rasitusmurtuma jalassa. Mulla ei ole koskaan aikaisemmin ollut mitään rasitusmurtumia, niin tää oli ihan uusi juttu. Ja sehän pitkään siis niinku mä luulin, että se vaivas vaan, tai se niinku oli vaan jotain pohjelihasvaivaa. Se tuntui ihan perus pohjavaivalta tuolla niinku soleuksessa, mutta ja sitä niinku rullaili ja hieroi ja venytteli ja koitin kaiken mahdollisella tavalla kylmä-kuuma hoitoa saada siihen muutosta ja otin tietysti niinku korvaavia päiviä. Tein pillarilla ja rullahiihtoa ja ihan haikkailua siellä vuorilla, mutta en nähtävästikään tarpeeksi sitten malttanut. Sitten tuli testailtua ja siinä oli kuitenkin sitten just siinä reilu kolme viikkoa ennen kisaa, niin on just vielä viimeisiä kovia treenejä pitäisi tehdä ja ei sitten malta tätä lepuuttaa sitä tarpeeksi. Jälkeenpäin se on aina helppo sanoa, että olisi vaan pitänyt ottaa se viikko kaksi ihan juoksuttomasti, tehdä vaikka ihan kevyesti jotain korvaavia lihaskuntoa ja huoltaa sen jalkakondikseen, niin olisin todennäköisesti pystynyt ihan hyvin juosta UTMB ja olisin saanut sen jalan kuntoon, mutta joo, tällä kertaa näin. Ei niinku siitä sen enempää jossiteltavaa, että tästä on vaan nyt otettava opiksi, ettei jatkossa tee samanlaisia virheitä. Et tälle jälkeenpäin ajateltuna, niin kyllähän mä tuossa toukokuusta ihan sinne elokuun loppuun asti niin tein kovempaa treeniä kuin koskaan aikaisemmin. Tein paljon määrää Lapissa ja siellä vuorella ja jättärillä. Paljon mäkeä,
Mutta mulla tuli verttiä ylivoimaisesti enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Ja tota, sillähän noin rasitusvammat syntyykin. Et tota, se on vähän turhan nopea ja äkillinen muutos tulee sitten treeneihin ja treenimäärät tai intensiteetti kasvaa vähän liian nopeasti siihen nähden, mihin on tottunut, niin siitä se johtui. Mutta tota, onneksi selvisin nyt kuitenkin lievällä rasitusosteopatialla, että se on nyt 3 viikkoa käytännössä otin huiliin juoksusta, tein korvaavia ja nyt alkaa jalka olla jo juoksukunnossa, että nyt vaan pitää yrittää tosi maltilla tässä aloitella taas juoksua ja tehdä vielä paljon myös muita lajeja tässä ja pikkuhiljaa nostaa määriä. Mulla oli tarkoitus, että mä lähden vaaroille juokseen vielä. Se oli alkuperäinen suunnitelma, mutta nyt tämän vamman takia niin mä jätän sen väliin, että se tulisi vähän turhan nopeasti tuossa. Se olisi jo niin kuin parin viikon päästä tästä, että ei kannata riskeeraa sitä, että en pääsisi kullavanelille. Ehkä UTMB:stä vielä sen verran, että niin kuin kunto tuntui huomattavasti paljon paremmalta kuin viime vuonna. Sen näkyi niin kuin niissä treeneissä, mitä mä tein siellä. Kaikki sykkeet ja keskivauhdit pitkin lenkeillä oli huomattavasti parempi ja se fiilis, mikä niin lenkeillä oli tosi hyvä. Tuntui, että kondissa oli huomattavasti parempi. Sitten jos vaan olisi jalka ollut kondiksessa, niin olisi varmasti tullut hyvä tulos. Mutta se jää nyt vielä odottamaan itseään ja toivottavasti ensi vuonna pääsisit sinne mittaamaan oikeasti sen tehdyn duunin tässä. Mutta tota, mä oon pitkäjänteisesti tässä hommassa mukana, ettei niinku yksittäinen kisa tai yksittäinen kausi edes niin paina hirveästi, totta kai harmittaa tosi paljon. Mutta tässä on kuitenkin ultrajuoksu ja ultramatkat on semmosia, että tässä tosi, tosi niinku pitkää peliä pelataan tavallaan, että pitkäjänteinen tekeminen ja säännöllinen tekeminen palkitaan aina kyllä, että jossain vaiheessa, että sitten vaan pitää kärsivällisesti taas tehdä hommia tässä vuoden verran ja ensi vuonna UTMB pääsee sitten mittaamaan seuraavan kerran. Ja tuota, mä koen, että mulla on paljon vuosia tässä jäljellä ja vielä omat parhaat vuodet edessä, että olen 32-vuotias vasta täyttänyt kesällä, niin UTMB:lläkin nyt esimerkiksi Ludovic Pommeret, joka oli 5. UTMB:llä, 49-48-vuotias kaveri. Kertoo siitä, että kyllä tässä lajissa voi vielä pitkään menestyä ja juosta kovalla tasolla. Ei niin kuin ole sinänsä mikään kiire, mutta totta kai joka vuosi haluaa niin kuin mittaa sen oman sen hetkisen tason parhaansa mukaan, mutta näitä tulee kaikille. Juoksu on kova laji ja kroppa ja varsinkin jalat on ihan äärimmäisen kovalla rasituksella ultramattoille. Niin mä tein siellä 4 viikkoa ennen UTMB semmoisen juoksuvaelluksen, 2 päivän juoksuvaelluksen siinä UTMB-kisareitillä. Ja mä juoksin niinku 140 kilsaa 2 päivässä. UTMB-kisareitin viimeiset 140 kilsaa. Ja mulla oli painava juoksuvaellusreppu. Tämä oli huomattavasti painavampi kuin kisareppu. Paljon evästä ja muuta varustetta mukana. Ja tuommoinen treenilenkki, niin silti mun vauhti oli käytännössä sama kuin viime vuoden UTMB-kisavauhti. Ja se kertoi kyllä siitä, että kondissa oli paljon mennyt eteenpäin ja se vauhdit siellä ja sykkeet oli hyvällä mallilla. Niin
sen jälkeen mä olin ihan varma, että tulee kyllä hieno veto UTMB:llä, mutta sitten oikeastaan melkein heti sen juoksualuksen jälkeen alkoi se jalka vaivaamaan. Ja siinä olisi vaan pitänyt ottaa sitten kevyesti, malttaa levätä se kondikseen. Ei se kunto olisi siitä mitenkään dramaattisesti tippunut, vaikka olisi ottanut tosi kevyesti siitä kisankin asti. Mutta tämmöistä jo. Seuraavaan kerran sitten vähän järkevämmin taas. Mut siinä ehkä UTMB läpikäytynä. Tosiaan niin kisa kulki sille ihan hyvin, että ylämäessä sain vedettyä hyvän vauhtia, mutta sitten ei vaan pystynyt niitä alamäkiä juosta normaaliin tapaan. Niin se joutui himmaan tuon jalan takia niin paljon. Ja sitten siinä 100 kilsan kohdalla niin alkoi olla jo sen verran kipeä, että ei pystynyt oikeastaan millään tasolla juosta niitä alamäkiä. Siinä kohtaa ajattelin, että onko tässä mitään järkeä enää jatkaa, että riskeeraa sitten koko loppukauden tai jopa pidemmälti, että joutuu ottaa monen kuukauden taukoa. Mutta tästä on nyt se 6 viikkoa Kullamannenille kauden viikon 100-mailinen. Ja koitan saada tässä hyvän nousukunnon vielä sinne ja jalan nyt täysin kondikseen. Ja uskon, että siellä pääsen mittaamaan tuon kesän kovan treenijakson tuossa. Ja vähän, että missä se kondis menee kovia vastaan. Et siellä on varmasti kova taso taas, vaikka ei varmasti ihan sama taso kuin UTMB:llä, mutta UTMB World Series kisa kuitenkin. Ja ainoa Pohjoismaissa, niin ihan varmasti on kova tulossa. Ja mutta sitä kohti lähdetään tässä hiljalleen treenaamaan. Sen jälkeen olisi tarkoitus ottaa sitten vähän muutama viikko huilia. Ja pikkuhiljaa lähtee sitten valmistautumaan ensi kautta pohdin, että mulla on vielä pikkusen auki. En ole tarkkaan löynyt lukkoon koko ensi vuoden kalenteria, mutta mulla on tarkoitus juosta ainakin joko Karhun kierroksen 100-mailinen tai Ylläksen 100-mailinen tai jopa molemmat, jos mä en saa paikkaa tonne Western Statesille tai Hard Rockiin. Laitan sinne arpalipukkeet menemään ja katsotaan osuuko, että siinä on tietysti tosi vaikea päästä, kun on hakijoita paljon ja paikkoja siellä ei ole ihan hirveästi. Mutta se olisi semmoinen unelma kyllä päästä tuonne Jenkkien isoihin kisoihin kisaamaan. Mutta jos ei, niin sitten varmasti Karhun kierros tai Yllästä jopa molemmat. Ja oikeastaan Istria on semmoinen tuossa huhtikuussa, mihin mä menen todennäköisesti ihan joka tapauksessa. Siellä mä olin tänä vuonna. Siellä sain ihan hyvän kisan, mutta ei kyllä hampaa kyllä aika paljon se loppu. Tuli semmoinen aika ikävä hyytyminen siellä loppuun ja tuli pari kaveria ohi ja mä olin 5. lopulta. Et siinä oli hyvä podiumpaikka napattavissa, mutta ensi vuonna ajattelin lähteä sinne parantamaan omaa suoritusta ja toivottavasti myös sijoitusta. Ja sitten UTMB, se on todennäköisesti kalenterissa, mutta sitten pitää katsoa, että jos Hard Rockiin saa paikan, niin sitten voi olla, että UTMB jää sinne sitten väliin, mutta muuten niin todennäköisesti UTMB on joka tapauksessa myöskin ensi vuonna kalenterissa, mutta mä ilmoittelen taas kun alkaa olla kalenteri lyöty lukkoon ja tuossa vuoden vaihteessa, kun alkaa arvontatulokset tulla ulos, niin sitten tietää tarkemmin, että mikä on se kauden suunnitelma. Ei nyt hölkkäällä kovin pitkää lenkkiä tässä, kun tää on vasta ensimmäisiä juoksulenkkejä tässä loukkaantumisen jälkeen, niin
rauhallinen aloitus ja lähden tästä nyt syömään ja jatketaan päivää siitä. Eli palautussmoothien aika. Mulla on tässä aika tyypilliset raaka-aineet, mitä mä yleensä käytän mun smoothieissa. Mulla on vähän pari porkkanaa, sitten mulla on tässä punakaalia, mulla on yleensä jotain salaattia tai lehtikaalia tai muuta, mutta nyt ei ole muuta kuin punakaalia. Sitten mulla on pellavansiemeniä, taateleita, sitten nostin pähkinäsuklaa palkkaria ja sitten mulla on saksanpähkinöitä. Ja sit mä otan vettä pikkusen siihen silleen, että siitä tulee semmonen aika jämäkkä koostumus, eli ei mitään semmoista litkua, vaan silleen, että niinku se tavallaan se neste ei täytä sitä vatsaa, vaan siitä tulee semmoinen lusikoitava smoothie, niin tykkään siitä paljon enemmän. Mutta yleensä mä aloitan silleen, että mä laitan pellavansiemeniä tänne semmoisen muutaman ruokalusikallisen. Sitten mä laitan vettä jo 2-3 desiä sinne. Sitten mä laitan nää taatelit. Ja yleensä käytän tämmösiä tiiliskivitaatelit. Tässä on 250 grammaa. Ja tää menee smoothiessa aika hyvin. Sitten jos pelkiltään syö vaikka jossain chia puddingin sijassa tai laittaa vaikka puuron sekaan, niin sitten ehkä tykkään tommosia vähän tuoreemmista taateleista, mutta täällä smoothien sijassa niin laitan yleensä näitä, koska nämä on paljon edullisempia. Ja käytännössä se rooli näillä taateleilla tässä smoothiessa on, että se makeuttaa lähinnä. Mutta toki näistä saa myös paljon kuitua ja mineraaleja ja muita hyödyllisiä ravinteita. Mä laitan tällä vähän pienemmäksi osiksi näitä tänne, niin silppuuntuu vähän paremmin. Ja sitten pilkon myös porkkanat vähän pienemmäksi. Noin. Jätetään ne sinne. Smoothiet on ihan loistavia. Mä syön oikeastaan sen takia smoothieitä, koska sinne saa laitettua niinku tosi helposti sulavaan muotoon tosi paljon hedelmiä ja tuoreita kasviksia. Et jos mä niinku nää määrät söisin ihan pelkiltä niin menisi aika kauan aikaa ja ei välttämättä edes jaksaisi syödä. Mut sit kun laitetaan tänne smoothien sekaan, niin menee aika helposti. Ja sulaa paljon nopeammin. Sit jos haluaa vaikka iltapäivällä käydä vähän treenaamassa, niin sitten ei ole vatsa ihan täynnä sen takia, kun on syönyt paljon. Mun treenimäärillä niin energiaa ja ravinteita pitää syödä aika paljon. Niin sitten tää helpottaa sitä, että ei tarvitse tavallaan koko ajan mussuttaa jotain, vaan saa niinku kerralla ison määrän ruokaa ja energiaa ja ravinteita koneeseen helposti sulavassa muodossa. Niin smoothiet on ollut siitä ihan loistava. Mä laitan yleensä tätä nostin palkkariin joku 4-5 ruokalusikallista. Saa reilusti protskuun ja hiilareit tästä. Niin ja sitten saksanpähkinät. Sellainen kourallinen
Ja tota, banaani tietysti unohtui, mikä on yksi oleellinen osa aina mun smoothieä. Yleensä mä otan kaksi banaania. Ja tota, saa myöskin hyviä ravinteita, energiaa ja yleensä banaanit, tai siis banaanit myös antaa semmoisen hyvän kiinteän koostumuksen siihen smoothieen. Niin tota, senkin puolesta ihan loistava. Ja nyt vaan surautetaan ja sit nautiskellaan. Tämmönen 2 litran pönikkä tuli täyteen. Tässä näkyy vähän tää koostumus, eli tämmönen aika kiinteä, lusikoitava. Ei oo mikään litku. Tää on ihan paras tämmönen. Vähän niinku smoothie bowl tyyppinen. Nyt ollaan päivällisen teossa. Eli tänään meillä olisi tarkoitus syödä sienipastaa. Tässä meillä on täysin hyvä pennepastaa, noin 800 grammaa. Sitten on kookosmaitoa, paljon sieniä. Meillä on tässä erilaisia tatteja, kanttarelleja ja suppilovahveroita. Ja sienet heitetään tonne pannulle paistumaan. Ja sitten meillä on tuossa vedet kiehumassa, joihin laitetaan pastat sinne keittymään. Ja tää tulee aika nopeasti, että sieniä ei tarvi kauaa tuossa paistella. Ja sitten heitellään vähän mausteita, katsotaan mitä meiltä löytyy. Eli pastat on nyt kypsiä ja sienet on paistettu. Ja tota, sit vaan laitetaan tonne sekaan kaikki. Ja tässä kannattaa olla, jos tekee samantyyppistä, niin kannattaa olla hyvin iso kattila, että mahtuu sekoittaa kunnolla kaikki. Sit vaan laitetaan kaikki sekaisin ja sit vaan ruoka valmis. Nyt Liina tuli just lenkiltä vauvan kanssa, niin voidaan syödä. Mä ajattelin syödä ehkä 3 tämmöistä lautasellista ja siinä on vähän avokadoa myös kylkeen. Lähdettiin vielä pikku iltaköpöttelylle ja samalla nukuttamaan vauvaa. Nyt tästä mennään kotiin ja pikku ilta palaa sitten varmaan nukkumaan. Kiva olisi jaksoit katsoa tänne asti. Ja tota, laita tykkää, jos haluat nähdä lisää näitä videoita. Ei muuta kuin nähdään taas seuraavaksi.